Saatana, miksi toi V10 lähti nyt? Tai ainakin siinä oli hienosti Motonetin kromitarolla tehty V10-merkintä. Jos se on oikeasti V10, niin siinä saattaa olla sama moottori kuin Lamborghinissä, koska Volkswagen omistaa myös Lamborghinin. Hienoa. Kiva kuulla tää näin 4 aamuyöstä. Undergroundissa pyörii uusi skene, että tehdään salaa autonäyttelyitä. Ja tänään me ollaan soluttauduttu mukaan Prisma Car Showhun. Mennään katsomaan siis, minkälaisilla kikottimilla paikalle on saavuttu. Jahas, meillä on tässä Porsche Cayenne pippuri ja omistajakin näyttää istuvan tuolla auton keskikonsolin päällä. Hyvin tyypillinen ison Porsche ratkaisu taitaa olla se, että tehtiin vaimon kanssa kompromissi. Minä halusin urheiluauton ja vaimo tila-auton, joten hommattiin tällainen. Onko sun mielestä Porschen Cayennet niin oikeita Porscheja? No se on SUV, niin onko nyt kenenkään mielestä oikeita autoja? Auto, mikä on korkea, mutta sille ei pääse maastossa. Hei! Honda CR-V. Mutta sä tiedät, että siitä on Honda HR-V-versio myös, eli hirveä. Mulla on ollut sellainen. Mun mutsilla on ollut kanssa. Mikä tää on? Tää pieni. Volkswagen Up. Mikä? Volkswagen Up. Käykö tää pattereilla? Tää käy ihan litrasella bensakoneella. Eikö siihen ole saatu mahdotettua isompaa? Ei, mutta huomioi, että huutomerkki. Tämä on todennäköisesti ainoita automalleja, joka käyttää minkään sortin tekstimerkkiä nimensä perässä. Ellei nyt lasketa mukaan myös Plymouth Cuda, jossa on heittomerkki niin kuin siinä Cudan edessä, koska Plymouth Barracuda on se varsinainen malli ja sitten tulee Plymouth Cuda hienompana mallina. Eli toisin sanoen tää on siis muskeliautojen sukua. Aika kaukaa haettu, mutta lainattu idea sieltä 70-60-luvulta. Siis, kyllä sun pitää tietää tää skenen niinku siis perus, että niinku, näissä Prisma Car Showssahan on siis tämmöisiä venytettyjä No se on kyllä totta. lainalaisuuksia. Kyllä, että se on niinku ihan kaikki sallittu. Kyllä näin. Älkää muuten polttako tupakkaa, älkääkä edes pikkusikareita. Ellette oo panomiehiä niin kuin minä. Bemari. Sehän on diesel. Kia. Toinen Bemari. Ja sit Toyota. Harmaa Corolla. Kyllä. Ja tämäkin on dieseli. D4D. Mitä veikkaisit, että mikä on omistajan sukunimi? Se on joku nenpäätteinen, jopa inen, ei Kauppinen kuitenkaan niin kuin minä olen, vaan Korhonen, Nieminen. Jotain, joo. Korhonen, Nieminen, Virtanen saattaa olla myös aika vahva. Voi olla myös naisomistaja, ei siinä mitään vikaa, että onko, mutta... Niilläkin on sukunimiä nykyään. Kyllä, saa olla. Laki on muuttunut sen verran niistä vuosista. Niin kuin 1700-luvusta. Joo, ja myös naisilla on sukunimiä. Ja hyvin tällainen perinteinen vaaraton valinta, mutta tummennetut takalasit on tosi hieno tatsi. Tummennetut takalasit. Erittäin hieno yksityiskohta. Ja tommoset hyvin sporttiset orkkisvantetkin näyttäisi olevan. Ainakin on saatu toi Toyotan lätkä tohon keskiöön. Mä kyllä hämmentän. Nyt me ollaan kyllä niin siis niin kuin skenen ytimessä. Nyt ollaan diipissä. Kyllä. Tää voi olla sleeperi, eli auto, missä on enemmän voimaa kuin ulkonäkö antaa ymmärtää. Kyllä. Mitäs täällä on? Oi, tuolla kävelee joku Bemari. Huomatkaa sortsit, mutta tulvuun takki. Selkeästi varakas harrastaja. Voi olla merijalat ja kaikki, vene satamassa ynnä muuta. Kyllä. Mutta tuokin on varmasti dieseli, niin Sytyttekö sä uudelleen vai sammut? sammu välissä. Oi, mikä tulee vastaan? Volkswagen ID4. Mikä? ID4. Se on liian uusi auto, en mä tiedä. Käykö se pattereilla? Käy. Mikäs tää on? Tää on Fordi. Kuuga. Se on meikäläisen Fiestan ylikasvanut malli. Eli kun tommosen Fiestan istuttaa multaa ja kastelee sitä 98 tai dieselillä, riippuu kumpaa haluaa, niin se kasvaa ton kokoiseksi. Mitä sä oot mieltä ylipäätään siis niin kun autojen muodossa siitä tällaisesta vähän korotetummasta? Siis että jos sä niin kun huomaatte, että tässä on pikkusen, niin kun, ja korostan sanaa pikkusen, enemmän maavaraa niin sanotusti perushenkilöautossa. Nelivetohan tää ei missään tapauksessa. Joo, etuvetoa aivan varmasti, ja jos tuuri käy, niin joku 70-30 jaolla oleva nelikko, mutta siellä on ilmeisesti jonkin sortin hyökkäys toisen auton kanssa, mutta sit kun mulle tulee lonkkavikoja, niin mä tykkään, että mä voin tiputtautua vähän korkeammalta asfaltille. Just näin. Eli siis niinku autoon pitää nousta, ei laskeutua.
Auton pitää, no siis riippuu taas mitä sä autolta haluat, mutta mulle riittää se, että mä voin vaan niin melkein suoraan istua paikalle. Ja tuo Fiesta on sillä aika hyvällä korkeudella, että mä voin vaan pudota sinne ja päästä uloskin sieltä joskus. Pudota kuin ämpäriin. Kyllä. Oi. Näet tätä kaikkea käyttämätöntä potentiaalia, mitä tässä on. Kato nyt esimerkiksi, siis tämähän on siis niin kuin länsimaisen yhteiskunnan niin kuin suunnittelun taidon näyte, että kuinka yksinkertaiseksi tämä voidaan tämä rakenne tehdä. Ajattele nyt tätä, että jos sulla olisi tällainen, ja miksi sulla ei olisi, sä voit aina lainata sen pientä vanttia vastaan, niin mitä sä tekisit tälle? Mä ainakin laittaisin siis tähän näin niin kuin, jonkinnäköiset työntömoottorit, ehkä niin kuin 2-4 suihkumoottoria. Sellaista pientä, siis semmoista tai tommosia niinku RC-koneisiin tarkoitettu. No, ilma-alusta voisi olla yksi vaihtoehto. Miksi? Koska tämmöisen vehkeen kanssa, kun ei tää oikein mitään ääntäkään päästä, niin tärkeä juttu, että näyttää hyvältä paikallaan. Ja sit kun tää saa laskettua ihan niinku runkopalkit maahan, niin tämähän voisi olla ihan kovakin juttu. Tossa on toi muksuistuinkin, niin siihen voisi jotain tuuninkia laittaa. Tohon voisi laittaa 7-tuumaisen näytön, näyttää jotain P. Didyn musiikkivideoa ja sitten pitää sammuilla tämä sikari. Älä polta! Ei pitäisi polttaa, mutta ehkä vähän joku raju teippaus siihen, kun kameleontti väri. Et sä saa tommoseen mitään teippauksia muuta kuin kahvaa. Saahan. No, tässähän tää pinta-ala on. No niin, kahvaa. Niin. Mut siis, niin. Tai tähän vaikka toi Alcantara päällysteet on mukavampi revitellä tällä. Ja tää on siitä hieno malli, että tää on jokaisen pienen pojan ensimmäinen driftiohjus, eli driftausaloitus. Tiedätkö mitä meidän pitää tehdä? No. Mä sain just semmosen idean. No. Tehdään viimeistään ensi vuoden kesäksi. Tehdään sellainen ostoskärry racing kutsukilpailu. Totta vitussa. En mä tiedä vielä mitä se tarkoittaisi, mutta tehdään ostoskärry racing. Sellainen, että jokainen joutuu lainaamaan ostoskärryn. Ja sit se tuunaa siitä sellaisen. Ja sit niillä ajetaan mäkeä alas. Tai sit niinku, siellä on niinku työntäjä ja niinku matkustaja. Jotain tällaista. En mä tiedä vielä, keksitään jo myöhemmin. Muhitaan. Antakaa ideoita. Ideoita. Ostoskärry racing. Okei, mitäs muuta täältä löytyy? Meillä on peltivanteet, mikä on tuommoisen pikkunissanissa. Onko tämä Leaf vai Note vai joku muu mikä, niin... Mikra. Oisko? No voi olla Mikrakin. Mä heitän vaan ajatuksia. Ei, mutta siis oikeesti voi olla Mikrakin. Jeesus, tää pitäisi tehdä jollain paremmalla systeemillä. Tai aina tää sadesään, tiedätkö, kuvaaminen on ihan perseesti. No niin, Mikrasta. Onks tää Mikra? Katsotaan. Kierretään taakse. Perse sen kertoo. Täällä ei siis tämä perse vaan. Tässä Prisma Car Showssa ei ole siis niinku näyttelytauluja, että mitkä kertois niinku rakentajasta tai omistajasta. No, tää on tää Mikra. Jätkällä oli parempi silmä tässä hommassa. Joo, kato, mä tiedän nää Mikra. Tää on niinku uljas eriparivannesysteemi, koska yhdestä vanteesta puuttuu tuo pölykapsi, joten hän haluaa näyttää, että minulla on täällä kestävät hienot vanteet. Niin mielenkiintoinen ratkaisu. No myös kertoisin, että niinku tietyissä autoissa on myös kuljettajat paikalla, kuten tuossa viereisessä, joka ihmettelee just, että mitäkään vittua me tehdään. Tähän istuukin isossa Volvossa, joten meillä oli varaa keskustella hänen kanssaan. Stealth Wealth on se meininki. Oi, hei, täältä löytyy tämmönen tosi futuristinen. Mikä tää? Tää on joku hybridi. Se on ymmärtääkseni Camryn hybridi tai sitten Corollan hybridi tai sitten tämä on Suzuki Swaas. Hei, tämä on Toyota. Kyllä, mutta tähän samaan koppaan on nimetty myös Suzuki Swase S2VACE. Eli tarrat vaan vaihtuu eestä ja takaa ja sama auto. Suzuki on päättänyt lähteä uudestaan autobisnekseen jostain syystä X. Tää on mun mielestä tyylikäs. Mutta onks tää Camry vai Corolla? On tää Corolla. Tää on tosi linjakas. Joo, se siis niinku... Tää muistuttaa mua jostain niinku uusista Bemareista. Katsojen silmään laitetaan tuo, mutta Tässä on siis niinku muutama rengas. Joo. Sitten tässä on tämmönen niinku vähän teräviä kulmia. Muutama rengas. Ei, tällä puolella. Toisella puolella on toiset muutamat. On kyllä niinku yllättävää tuo pokkaus tuossa ovessa, että semmonen linja on kehattu vielä tehdä. Kyllä. Mut toi on taas mun tyyliin. Onko tää nyt Tiguani? Tää on joka tapauksessa tässä on enemmän tämmöstä miehekkyyttä. Sä oot isoinen autojen mies. Mä olen tämmösen isoja auto. Kuten sanottu, autoon pitää nousta eikä sinne pitää tarvitse laskea. Tiguani Leguani. Helvetin kallis. On joo. Ei kyllä henkilökohtaisesti ymmärrä, että miksi Volkkarin nämä SUVt ja pikkumaasturit on näin helvetin kalliita. Varmaan se kysyntä, mikä nostaa hintaa jonkun verran. Ja se Volkkari ja VAG. Niin.
Vagina. Vagit on aika kalliita. Ei meillä tehty takana. Oi, oot sä tehnyt tämän? No mä oon ollut tommosia rakentelemassa. Okei, mitä sä siitä saat? Niinku, sä voit sanoa, että sä oot itse tehnyt. Mä oon laittanut takakonttiin sinne kaikki pehmusteet ja eristeet ja verhoilun. Sitten mä oon joskus asentanut noita sisälokareita freelancena, eli kun mulla oli tylsää, niin mä menin valtaamaan sen työpisteen, missä niitä sisälokareita asennettiin, niin mä osaan senkin tehdä. Ja mä oon Turun keskustassa korjannut yhden sisälokari, joka repsotti ulkopuolella, niin mä painoin sen takaisin sisään. Hienosti tehty. Kyllä. Loistavaa. Oi, tässä on kaksikko. Klassikko. Klassikko kaksikko. Just nimenomaan. Juuri näin. Sä katsot tota. Kyllä. Mä katon tietysti tätä. Mä astun täysin tän auton puolelle. Mä ajattelin, että tää voisi olla semmonen, että mistä sä tykkäät. Ai. Onko tää nyt, jos sen väärin tunnistan, niin V70? Mikä vuosimalli? Tässä on selkeästi 2000-luvun taitetta. 05 on yksi veikkaus, mutta en nyt täysin varmaksi uskalla mennä sanomaan. Tämmönen Volvo-farkku, tähän kestää ikuisuuden. Verhoilusta nyt ei voi enää samaa sanoa. Hieno lammas murhattu tuonne kuskin penkille, mutta onhan tämmösen kun näkee, niin tietää, että tuo on ollut pidempään tiellä kuin harva kilpailija näille Volvon farkuille. Oi, kato mikä niissä. Onko se todennäköisesti Qashqai? Ehkä kai se on Qashqai. Ehkä kai. Oli se joo. Mitä mieltä sä oot Qashqaista? Sehän oli jossain vaiheessa niinku yksi Suomen yleisimpiä autoja. Tai eniten myytiä autoja korjaa. Joo, vähän semmonen ehkä oikukas omistaa, mutta niinku mielenkiintoinen muotoilu ja kyllä se vissiin ympäri maata myy, niin paha sanoa muuta siitä. Nissan. Sannis. Nyt tää on hiukan hiljainen tällä kertaa tää Prisma Car Show. Varmaan tää sadekeli, mikä vie paljon harrastajia pois. Tuolla oli yksi hyvin patinoitunut Skoda-farkku, mutta patinamiehiä ei siis patinoinnilla meinaa niinku sammalta, ruostetta ynnä muuta ajan tuomaa kulumaa taiteellisesti levitettynä, niin yksi semmonen kaveri näyttäisi olevan keräämässä lisää patinaa täällä, mutta vähän tyngäksi jää. Minkä takia, onko sulla mitään arvausta siitä, mutta mä luulen, että täällä tänään on tavallista enemmän bemareita edustuksessa. No mehän ollaan jossain Vantaan viidakossa, niin Helsingin Vantaan viidakossa Suomen Turun kylillä, niin se voi olla, että se nostaa sitten nämä Beman ristit enemmän esille. Tässäkin yksi GT-malli poistuu. Jos pääsee, noin sieltä löytyy oikealta poljin, niin pääsee poistumaan täältä näyttelystä tältä kertaa. Se oli selkeästi lähdössä etuajassa täältä näin, koska joo, oli varmaan kiire kotiin. Taisi tähän ilmoittaa poliisille meidän underground-skeneen paljastamisesta toiminnasta. Totta. Tässä on muuten myös niinku tämmöisiä niin sanottuja pizzatakseja. Kyllä. Miten sä näet, että miten niinku pizzataksi-skenessä niinku noi Ford Fiestat on? En mä muistaakseni yhtäkään nähnyt, enemmän se Jariksille ja Mikrolle menee, niin kuin pizza Micra on jo termi, mitä on kuullut käytettävän autoista, ja Pizza Jaris alkaa vasta tekemään nousua. Ne on yleensä tätä koppaa, mikä tässä nyt näkyy. Mä ehdotin kyllä itse asiassa tässä jonkun aikaa sitten mun kaverille, että tuohon Fiestan takakonttiin uunia ruvetaan tekemään jotain pullaa sillä, mutta me ollaan molemmat tämmöisiä aika reheviä miehiä, niin todennäköisesti pulla päätys omaan suuhun, että se pizza kaatuu sitten siihen, että syö omasta lastista kirjaimellisesti. Niin. Tämä on muuten todella hieno idea. Pulla Micra. Pulla Micra tai pulla Fiesta tai ihan siis takapenkin. Saakohan tehdä semmoisen pop-up niinku food truckeja ja on kaikki tällaisia. Ja saako tehdä niinku leipomon auton? Niinku sellainen, että sä tekisit ihan tuoretta pullaa. Ei kai jo uunin savupiippu, kun katalysaattori, niin se menee vielä päästölaistakin läpi. Niin, siis lähinnä, että se voi olla vain just joku kaasutoiminen. Niin, tai sitten lämmittää vetää pakoputken sieltä uunin takaa ja aina rajoittimella, niin se lämpiää myös sillä se uuni. Niin semmoinen pieni karsinogeeni sieltä saattaa maistua, mutta hei, kukaan ei hyvää karsinogeeni, niin makkaraa kieltäisi syömästä. Tuolla on nyt sitten Skoda. Myöskin mahdollista rinnastaa kyttämalliin. Se on Skoda. Se on Skoda ja Suomen poliisi ymmärtääkseni joskus on tuommoisella vuosimallilla ajanutkin. Mutta se on silti Skoda, ei jaksa kävellä tonne asti. Se on tuolla näyttelyn se on jossain tyhjällä osastolla. Niin, voi olla, että se on jotain järjestäjän oma tuning-auto. Niin, tää on niinku noita tsekki tuning-osasto. Niin. Onks toi Skoda kanssa? Se on Kia. No,
sen sekoitetaan Skodaa tosi usein. Joo, näin olen kuullut. Ui. Jaguari muuten. Onko? On. Saattaa olla, että... Siellä on vanha jakke. Ei nyt niin vanha. Onko toi X-koe? Jaguari on Jaguari. Jaguari on Jaguari. Se on hienosti sanottu. Mutta siis kattokaa, tää palataan tähän äskeiseen. Siis, onhan tässä niinku hienot muodot. Tässä on niinku... Eikö tää nyt oo siis, korjaa jos mä oon väärässä, mutta eikö tää oo niinku klassinen kartano Volvo? 240 farkku olisi niinku se kartano, mutta kyllä tääkin nyt niinku samaa henkeä jatkaa hyvin paljon ymmärtääkseni. Et se, että sulla on niinku pitkä perä Volvo, niin se on ymmärtääkseni nyt ollut sitä kartanon meininkiä, koska isolla Volvolla ison talon pihaa. Ja kulmikkaalla. Kulmikkaalla ehdottomasti. Tääkin on vielä niin uusi, että kulmista on hiottu noin särmät pois, niin tää on vähän pyöreämpi, mutta se ei haittaa mitään. Tässä on kuitenkin viivotinta käyttö suunnittelussa. Niin... Ettei lapset vaan satuta itseään. Niin, kyllä. Mutta jos aikuisiakin pitää nykyään kieltää juomasta liimaa, niin kai se on sitten ihan meitäkin varten. Varsinkin Volvo-omistajia. Ei, varsinkin Kia-omistajat. Ai niin, se Korea-skotti, eikö tsekki. Oi, hei, tiedätkö mikä on aina niinku hönkinen oikeastaan semmoista niinku varmatonta huumeiden käyttöä? No? Se, että Seatilla on Ibiza-malli. Tuukka Pili in Ibiza vai mitenkä se hittibiisi takavuosilta menikään? Niin, siis mieti vähän. Ja sitten Seatilla on ollut niin paljon nenää, että ne on tehnyt myös Cupran, eli Toyota Supran mainetta varastaen, mutta C-kirjaimella kirjoittain, että siitä tulee eri auto, niin Cupra ja Supra. Ja sitten kun mennään tähän C-kirjaimen lausumissääntöihin, niin se on Seat Supra. Se varmaan tarkoittaa espanjaksi tai muuta. Varmaan kyrpää tai jotain. Vähän niin kuin Pajero meinaa niin runkkaria Portugalissa tai jossain Meksikossa, niin Cupra on sitten varmaan joku hyvin jännittävä asia. Ellei joku pieni eläinkin. Mut sitten on taas, niinku, tässä on taas jeeppi. Tämähän on siis, mikäs tää nyt on? Longitude. Tää on niinku uusia jeeppi. Tää on hyvin uusi jeeppi. Tää saattaa olla jopa sitä aikaa, kun Chrysler erehtyy myymään osakkeitaan Fiatille, eli tämä voi olla Fiat-jeeppikin. Ainakin tää on tullut jeepin nimellä Suomeen, että tää voi olla viimeisiä ennen niitä, kun Fiatin tuontia tai Chryslerin tuotteiden tuontia on vähennetty. Mitä mieltä sä oot ylipäätään jeepeistä? Ne on niinku merkkinä. Sä sanoit silloin American Car Showssa, että sä haluaisit sellaisen, missä on Jurassic Park-teippaukset. Joo. Jeeppi on vähän semmoinen Just Empty Every Pocket ja Grand Cherokee enemmän on kiinnostanut, koska ne on vielä kulmikkaampia, vähän isompia eikä niin kalliita. Mutta just se, että jos niistä pitäisi jotain huoltakin pitää ja ylläpitoa, niin ei pysty ajattelemaan semmoista, että Niinpä. rupeaa olemaan aika karu auto omistettavaksi. Kun en mä maasturilla silleen tee mitään, kun mä jyrään asfalttiteitä, niin Cherokeet on kyllä hienoja. Ne on siis semmosia klassikoita omassa luokassa. Suoralla kutosella ei voi mennä vikaan. Tai jos saa V6, niin aina parempi. Tai V8, niin Alfa Romeo. Oi, Alfa tulee. Ui juma. Toi on just sellaisille miehille, jotka Kyllä. itkee runkatessa. No siis mieti vähän. Siis minkälainen stereotypia sulla on niinku Alfa Romeo omistajasta? Tai enemmänkin ostajasta? Se on niinku mies, joka tykkää oopperasta, ehkä musikaaleista. Hienostunut maku, kyllä. Joo. Ja sit se niinku hifistelee valkoviinejä. Ja nimenomaan valkoviinejä. Valkkaneet. Niin. Harmiksi Mihin se katosi? Tuolla, vasemmalla. Vitsis, häpessaakeli ja kiersi meidät. Kyllä. Meni Mersun taakse piiloon. Johtotähden taakse piiloon. No, toivottavasti ruoasta ei tarvitse. Kummasta kumpaa. Aha. Kerrokaa kommenteissa. Niin. Haastakaa. Kumpi ruostuu ensin, Mese vai Alfa? Joo, vähän toi keli haittasi näyttelyä. Ei tässä Prisma Car Showssa muuten silleen vikaa ollut. Kyllä täällä niinku pikkusateesta ja harmaasta taivaasta huolimatta oli paljon kävijöitä. Ja että kyllä mullakin käytiin ihan kättä lyömässä, että hieno fiesta on tuonut tänne. Ja mukava, että tähän saa näin helposti osallistua mukaan. Et ei ollut mitään niinku lomakkeita tai muita. Et sen kuvaa ajoi parkkiin ja kertoi, että mikä on homman nimi. Ja tää on tosi hyvä tää Prisma Car Show siinäkin mielessä, että tässä on yleensä tosi lähellä kauppoja, tosi paljon. Ja se mikä niinku muista tapahtumista eroaa, että sieltä saa niinku ihan mitä vaan. Että jotkut hullut ostaa niinku vaikka tehosekoottimen samalla reissulla. Ja tunnista kahteen niin ihan ilmasta parkkeerausta ja sitten siihen päälle kaikki lähipalvelut, niinku juominen, pissakakkaleikit, niin hyvin halpaa.
Sitten niin kuin vessastakin saa vielä kumeja, että esimerkiksi muistaakseni ACS:ssä niin ei ollut kumiautomaattia tuolla huussissa, että siitä niin kuin isot plussat, että tosi hienosti järjestetty. Ja mikä parasta, niin tässä on niin kuin Suomen laajuisesti todella paljon eri kalustoa näytillä, että ei ole niin kuin teemotettu edes mitenkään, vaan ihan kaiken näköistä löytyy. Ei voi kukaan kyllästyä ja sanoa, että näin tämän auton 2 kertaa. Tai sitten jos näkee, niin se meinaa vaan, että ne harrastajat on hyvin aktiivisia ja ovat tulleet paikalle, joka on taas mahtavaa nähdä kokonainen autokunta harmaita korolloja. Niin arvostan suuresti, että ihmiset heittäytyy ja tuo vehkeet näytille, että kaikki saa nauttia teollisuuden kädenlahjoista. Kyllä mä niin kuin jatkossakin aion osallistua näihin tapahtumiin omalla autolla, kaverin autolla, linja-autolla, taksilla, ambulanssilla, poliisiautolla. Että ei se niin kuin tunnu missään, että tosi niin kuin avoimin mieli otetaan kaikki vastaan. Että ei tule sitä harrastajarinkirunkoa, mikä monissa muissa tapahtumissa on ongelmana. Että tosi niin kuin mahtavaa, että on näin avoin syli tulla harrastamaan. Ja todennäköisesti niin kuin töiden jälkeen ja tämmöisten pitkien matkojen aikana näkee paljon erilaista ja on paljon enemmän harrastajia. Toivottavasti kesä, kun tästä lämpiää ja saadaan nämä sateet hetkeksi pois, eli juhannuksen legendaarinen viikko, niin katsotaan mitä kaikkea löytyy sitten muista Prisma Car Show -paikoista.